Tervetuloa kirjaston lasten ja nuorten osastolle. Meillä onkin tänään täällä esikoiskirjailija, riihimäkeläinen esikoiskirjailija. Kuka sä oletkaan? Moikka! Vellingin Annika. Ja tässä näkyy ensimmäinen lastenkirja marraskuussa viime vuonna ulos tullut. Piekka Tuliketun jäljillä ja semmoinen ensimmäinen lastenkirja. Joo, ja tässä on kivat kuvitukset myös. Kuka sun kuvituksen tehnyt? Kännön Aino. Aivan upean kuvituksen on tehnyt kirjaan ihan alusta lähtien. Oli semmoinen tosi hieno ote. Meillä oli hyvin semmoinen sama sävel siinä, että miltä me halutaan tämän teoksen näyttävän. Ja siitä tuli kyllä ihan tosi hieno, täytyy sanoa, että vielä paljon upeampi kuin mitä olisi voinut ajatella, että siitä tulee. Ja me ollaan nyt Riihimäellä, mutta tämä kirja sijoittuu Suomen Lappiin. Kyllä. Ja kertoo semmoisesta legendasta. Tuliketusta. Haluatko vähän avata meille? Joo. Ja kuka tämä Biekka on, tämä päähenkilö tässä myös? Joo. Tämä on itse asiassa, me aina innostun, kun saa puhua tästä. Tämä on Tulikettu aiheena tulee siitä, että kauheasti on aina ollut kiinnostunut mytologiasta. Kun asuin 3 vuotta Rovaniemellä ja siellä tuli tosi usein nähtyä kuitenkin siinä ajassa aina revontulia. Ja se oli jotenkin hienoa, että kun ne näki konkreettisesti, tajus miten uskomattoman upeita ne on. Ja kiinnostuin enemmän sitten siitä itse siitä uskomuksesta, mitä liittyy tähän Tulikettuun. Ja luin enemmän siitä sitten sain idean siitä, että olisi älyttömän ihanaa, että olisi ihan oikea semmoinen satu siitä, mihin tämä Tulikettu tuodaan mukaan. Mutta en halunnut kuitenkaan pelkästään ottaa sitä Tulikettua siihen aiheeksi, vaan tuoda sen jotain muuta kautta. Ja siinä astuu nyt sitten kuvioon Piekka-Haski, eli tämmöinen hyvin rohkea pohjoisen haski, joka syntyy Lappiin, ja hän kuulee emoltaan sitten tämän kertomuksen Tuliketusta ja haluaa sitten tietää, että onko se oikeasti todella olemassa. Ja tällä Piekalla on sitten omistaja, pikkuisäntä, joka myös on yhtä innoissaan Tuliketusta, ja pikkuisäntä pyytää Piekkaa, että voisitko lähteä etsimään, että onko tämmöinen Tulikettu oikeasti olemassa. Ja Piekka sitten lähtee 2 ystävän, Ketun ja Kuukkelin kanssa etsimään, että onko Tulikettua olemassa, ja siitä se seikkailu sitten syntyy. Ja näillä on kaikilla kivat persoonat, näillä Biekka, ja sitten tämä Kuukkeli-sädekin on, sehän vasta onkin omanpäinen eläin, ja sitten tässä törmätään myös jopa joulupukkiin, siltäkin saadaan apua, ja sitten kukas täällä soittaa huilua? Siellä on sitten tämmöinen Lady Pohjoinen, puhutaan tämmöistä pohjoisten henkien viestin välittäjästä, ja hän oli tämmöinen hahmo, joka se vaan tuli jollain tavalla tähän tarinaan sitten mukaan. Tuntuu, että siinä täytyy olla tämmöinen vähän mystinen yhdistävä tekijä, joka auttaa sillä seikkailulla Piekkaa ja ystäviä sitten löytämään tämän Tuliketun. Ja siitä se lähti sitten. Ja ihan hirveästi ei ilmesty lapsille sovitettuja tällaisista vanhoista taruista, että on oikein tervetullut, ja nyt on ajankohtainen aihe, kun on talvi. Ja Biekka on saamassa lisää seikkailuja, eikä niin? Piekalle ollaan tällä hetkellä nyt tekemässä 2. osaa, eli sitten lähdetään keskittymään tuonne yöttömään yöhön siinä 2. osassa, ja tämän vuoden syyskuussa on vielä sitten julkaisuhetki tulossa. Ja sä oot tosiaan esikoiskirjailija, voi sanoa näin, koska viime vuonna sulta ilmestynyt 2 kirjaa, eikö niin? Kyllä. Ja toinen on aikuisille ja toinen lapsille, mutta sä itse edustat ihan eri alaa, eikö niin? Kyllä, joo. Koulutukseltani niin olen kansainvälisen
liiketoiminnan tradenomi, eli mennään niin kuin ihan kaupalliselle puolelle, mutta ihan pienestä 9-vuotiaasta lähtien olen kirjoittanut ja opin lukemaan nuorena, että sieltä tavallaan lähtee se sellainen into kaikkeen tämmöiseen satumaailmaan ja muuhun. Ja jotenkin nyttenkin vaikka päivätyöksi teen sitten ihan toisenlaista hommaa, niin jotenkin se palo tähän kirjoittamiseen ja siihen, että saa olla niin kuin tarinoiden ja kirjojen kanssa tekemisissä, niin se on tosi iso semmoinen voimalähde ja semmoinen tietynlainen tarve, että se vaan tulee tuolta päästä ja se on jotenkin, täytyy saada sinne niin kuin jotenkin kirjattua ylös. Ja sadut nimenomaan on se semmoinen, mikä menee vähän semmoiseen niin kuin mystisen puolelle, niin ne on se semmoinen kaikkein isoin kiinnostuksen kohde. Ja sitten jos ajattelisi, että monella on varmaan pöytälaatikossa kirjoitelmia, mutta se on aika kynnys saada sitten julkaistua, niin lähtikö tämä prosessi sulla helposti rullaamaan? Oletko yrittänyt monta kertaa saada kirjoituksia julkaistua? En itse asiassa. Todella harvoihin kustantamoihin olen lähettänyt mitään. Tämän kirjan kohdalla niin itse asiassa lähetin kustantajalle, joka nyt sitten on kirjan kustantanutkin, niin meni niin kuin tavallaan sillä tavalla tosi hyvin, että tämä oli aihealueeltaan nytten soveltuva heille. Eli kun puhutaan tämmöisestä kuitenkin niin kuin Lapissa toimivasta kustantamosta, joka nimenomaan haluaa tuoda tämmöisiä pohjoisen tarinoita esille, niin tulikettu teemana ja sitten tietenkin tämä Lappi ympäristönä, niin se osui siihen sitten ja se vaan sitten kolahti niin sanotusti. Onnekas sattuma oli. Ja äsken sulla oli esiintyminen myös lapsiyleisölle. Kyllä. Tämän kirjan perusteella mä olin siellä myös kuuntelemassa, niin aivan ihanasti herättiin erityisesti nämä revontulet mielipiteitä ja kaikki. Oli nähnyt vaikka minkä värisiä, niin todella saa lasten mielikuvituksen liikkeelle. Aivan mahtavaa. Siis oli kokemuksena jotenkin todella ihana ja semmoinen, jäi vaan tosi hyvä mieli siitä. Ja jotenkin niin kuin se into, mikä lähtee lapsista ja sitten se semmoinen niin kuin tosi semmoinen rehellinen aito palaute, mitä sieltä tulee, että tavallaan lasten kanssa ei voi huijata, vaan jos se tarina niin kuin on semmoinen toimiva, niin he kyllä sen kertoo ja he sanoo, että mikä siellä oli mukavaa ja mielenkiintoista ja sitten, että tuo sen niin kuin siihen omaan elämään, että minullekin on tapahtunut tämmöinen ja tuommoinen asia ja muuta, että tulee sitä semmoista kohtaamispintaa sinne, mutta ensimmäinen pieni yleisö ja tykkäsin tosi paljon. Ja sitten näin kirjastoammattilaisena, kun aina puhutaan sitä, että lapset ja nuoret lukee niin vähän, niin mulla on ilo sanoa, että Riihimäellä lapset kyllä meiltä paljon tilataan kirjoja kouluihin ja päiväkoteihin ja innoissaan aina päiväkotilapset erityisesti. Varhaiskasvatusryhmät ryntäävät kirjojen kimppuun ja kivoja lasten ja nuorten kirjoja ilmestyy nykyään. Ja Riihimäellä on tosiaan lukeva ja oikein tiedostava varhaiskasvatusyleisökin, niin kuin huomattiin. Kovasti ottavat kantaa ja ottavat vieraan ihan avosylin vastaan. Mutta sä oot itse kuinka kauan asunut Riihimäellä? Tämä kirjasto on sulle tuttu lapsuudesta, eikö niin? Tämä on tuttu. Ihan olen syntynyt täällä ja on tullut kirjasto tutuksi, on tullut satuhuone tutuksi ja ihan siis siihen asti, kun valmistuin koulusta, lukion jälkeenkin vielä, niin jäin asumaan sitten kuitenkin tänne, vaikka sitten koulu siirtyikin tuonne Pasilan puolelle, mutta siihen asti olin täällä ja sitten kävin kieppauksen tuolla Italiassa muutaman vuoden, mutta nyt tosissaan sitten kun oltiin Lapissa se 3 vuotta, niin tuli semmoinen tunne, että on jotenkin ihana palata tänne kotiseuduille. Ja tämä on nyt tietenkin kaupunkina semmoinen, että mä jotenkin koen, että tämä on semmoinen kuitenkin niin kuin oma ja täällä on kaikki semmoinen mitä niin kuin itse tarvitsee ja muuta, niin on kyllä tosi ihanaa ollut palata takaisin.
Ja nyt on varmaan liian varhaista kysyä, mutta vieläkö on sitten odotettavissa lisää jatkoa Biekalle? Nyt on tulossa jo toinen ja siellä oli oliko jostain ihan tontuista kyse? Joo, nyt on tosissaan tämä toinen osa niin keskittyy tonttumaailmaan ja tonttupuuhun ja siihen, että mistä tontut on saanut alkunsa. Ja en osaa sanoa sen jälkeen. Mielelläni jatkan ilman muuta ja jotenkin tuntuu, että nyt tietenkin kun tekee jo toista kirjaa ja niin kuin osittain samoilla hahmoilla, niin ne on jotenkin tietyllä tapaa, että ne on tuolla päässä ja niitä pyörittelee siellä ja tulee aina uusia kertomuksia mieleen. Että tavallaan se on jo semmoinen, että on ihanaa, että jos saa vielä jatkaa ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo, mutta nyt on kyllä tosi hieno päästä toista osaa enemmän työstämään ja katsomaan, että mitä siitä oikein syntyy tämän jälkeen. Ja nyt kun sä oot päässyt tämän kirjailijauran alkuun hienosti, niin haluatko sanoa rohkaisuksi jotain aloitteleville kirjailijoille tai jotka haaveilee siitä? Tai käsikirjoittajille, tekstin tuottajille? Haluan. Ikinä ei saa lopettaa yrittämästä. Aina pitää vaan kirjoittaa ja lisää kirjoittaa ja uskaltaa laittaa niitä käsikirjoituksia eteenpäin. Eli se on ehkä itselläkin ollut se, että olisi pitänyt paljon aikaisemmin jo tehdä niin, että olisi vaan rohkeasti laittanut niitä tekstejä eteenpäin, koska sillä ei kuitenkaan voi menettää mitään. Jos ei yritä, niin silloin ei voi mitään tapahtuakaan. Ja sitten meillä on Suomessa kuitenkin paljon kaikenlaisia semmoisia niin kuin kirjoittajayhdistyksiä, tekstipajoja ja muita tämän tyyppisiä, missä saa vertaistukea, on sanataideohjausta ja muuta semmoisen niin kuin opiskelun lisäksi, jos haluaa niin kuin siihen semmoista lisätukea ja muiden mielipiteitä ja vähän sellaista, niin kuin, semmoista ajatusvoimaa vielä siihen tekemiseen, että jos yksin ei halua sitä tehdä, niin sekin on mahdollista, mutta teki sen ihan miten vaan, niin mä itse ajattelen niin, että jos oikeasti pitää tästä hommasta ja pitää kirjoittamisesta, niin ei sitä lopeta, vaikka sitä kustannussopimusta ei välttämättä koskaan tulisi, mutta missään nimessä ei saa lopettaa. Siellä tuli hienot ohjeet, aina kannattaa jatkaa yrittämistä ja periksi ei kannata antaa, niin tässä nähdään hienot tulokset. Me kiitetään Annika Welling sua hirveästi paljon vierailusta ja toivotetaan iloa ja intoa ja menestystä kirjailijan urallasi. Kiitos paljon. Kiitos kun sain tulla. Kiitos.